Amuli, onko se huppari mitään? Vitut! Ei vittu! Ei, miten mä pysyn tässä mukaan? Älä tuu. Ei täs pysy vittu. Ei pysy muuten. Ei muuten pysy. Ei vittu, tuo oli tyymintä mitä me ollaan tehty. Kohti lippaa ylitse vittu. Laittakaa tolla, ei tapaa. Ei Lippaa sen ylitse vaan. Lippa vaan. Se on jäänyt muuten mitään materiaalia tossa kaatunut. Joo, nyt vähän harjoitellaan eka tähän. Niin, sitä vähän harjoittelitte. Sitä vartenhan me purettiin. Tämäkään ei enää liiku liian hyvin. Nyt se liikkuu sitäkään. Oli vähän video. Nyt se saa vittu, otetaan nyt se pois. Joo. Vittu liikkuu ihan vitusti. Se ei oo liikkunut sen. Tuli niin eeppinen video. Oisko se nyt siellä päin? Ois. Kato, toikin on kohdillaan. No niin, sit vaan kiinni. Se kovaa aju. Missäs täällä on ne? Ja sit... Oota, täältä menee ne reikiä tiena. Mene reikään! Työnnyt. Pommoset jäljestä, kaverit ei kunnolla ympäri. Mitä heillä Se oli vielä vitu. Ja se meni vielä kunnolla ympäri. Tää on kuin se niinku uusi lähti saatana. silleen vittu kun raketti saa. Ei edes huomaa. Ei tää 360. Hei, missä se on nyt? Mä haluan nähdä nyt vitu GoPro.